Ja tervetuloa tutustumaan tähän laboratorio-osuuteen, eli katsomaan kuinka käytäntö ja teoria kohtaavat toisensa. Meillä on Getran Bremenistä tullut höyryauto. Tuomme höyryä sieltä tänne ensiöpuolelle. Meillä on kaksi tapaa ajaa tämän jälkeen, joko takana olevan sääntöventtiilin kautta tai sitten tämän omavoimaisen painealennusventtiilin kautta. Mistä voimme tuoda höyryn joko tuorehöyrynä putkistoa pitkin lauhteenpoistimelle ja demonstroida, kuinka lauhteenpoistin toimii, mikäli tuorehöyry tulee lauhteenpoistimelle. Nyt meillä tämä tuorehöyryventtiili on kuitenkin kiinni asennossa ja ajamme höyryn tänne lämmön vaihtimelle, missä lämmitämme hieman vettä, jotta saamme lauretta syntymään. Kuten nytkin lauhteenpoistin poistuu täältä ensimmäisen näkölasin kautta, tulee putkistoa pitkin toiselle näkölasille ja niin edelleen lauhteenpoistimelle. Hieman kauempana näkölasin jälkeen niin meillä on itse kolme mittapistettä putken yläpinnassa, alapinnassa ja putken keskellä. Eli puhuttiin myöskin teoriassa, että tietyissä tapauksissa niin lämpötilaero putken ylä- ja alapinnan välillä on niin suuri, että se voi jopa taivuttaa sitä putkea. Ja vaikka nyt meillä on hyvin pieni putki, hyvin lyhyt putki, niin me täälläkin me nähdään jo pientä lämpötilaeroa lauhepuolella. Demonstraatio on melkein aina samanlainen. Ajetaan kylmää vettä tuonne sisään, katsotaan miten se toimii tavallaan starttivaiheessa. Puhdistetaan se paineilmalla, eli ajetaan pieni määrä paineilmaa sinne sisään. Sen jälkeen tuorehöyryä, sen pitää sulkeutua ja sen jälkeen lauhetta. Meillä on UNA 4 periaatteessa vakiomallisena saatavilla olevalla näkölasilla, mutta tämä on siinä mielessä mukavampi tässä demonstrointilaitteessa, että voimme nähdä lauhdepinnan. Pieni poikkeus myöskin tässä laitteessa, että voimme keinotekoisesti nostaa tai laskea uimuripalloa, eli saamme lauhteenpoistimen vuotamaan läpitte. Ja myöskin meillä on ulospuhallusventtiili, jotta voimme tuolta lauhteenpoistimen sisältä puhaltaa tulistettua höyryä läpi ja katsoa miten teoria tulistetun höyryn lämmönsiirtokyvyn osalta pitää paikkansa. Lauhteenpoistimen sen pitäisi mennä kiinni, eli tuore höyryä täältä uimuripoistimen jälkeen ei pitäisi tulla. Lauhdepinta on täällä hyvin, hyvin alhaalla, kuten kuuluu ollakin, ja uimuripoistin on tuorehöyrytapauksessa kiinni. Jos ajattelee MK-poistin tai terminen poistin, viiterän poistin, mikä on uimurin vahvuus? Se poistaa sitä lauhdetta paljon paremmin kuin nopeammin. Nopeammin. Tavallaan. Se ei pakolla. Juuri. Tämä oli niin kuin oikeastaan se, mitä mä hain, että uimuripoistin sen vahvuus on siinä, että se toimii sen kyllä sen höyryn rajakäyrän päällä. Kaikki nämä mittapisteet, mitä meillä on ennen uimuripoistinta, osoittaa, että täällä ei ole patoamista yhtään. Nyt suljemme höyryventtiilin ja avaamme lämmön vaihtimen. Sinne on kertynyt hieman lauhdetta. Uimurilauhteen poistin avautuu täysin auki välittömästi ja poistaa lauhteen. Uimurilauhteen poistimen etu on sen suuri kapasiteetti. Ja vaikka lämmönvaihdin oli täynnä lauhdetta, niin näkölasit osoittavat, että järjestelmä ei ole vesilastissa ja kun lauhde on poistunut, uimurin pinta putoaa omalle tasolleen ja uimurilauhteen poistin sulkeutuu.
Kuten teoriassa kerroimme, niin tulistetulla höyryllä lämmönsiirtokyky on hirveän huono loppujen lopuksi. Tässä mallissa meillä on mahdollisuus ajaa tuorehöyryä suoraan lauhteenpoistimen sisältä ulkoilmaan, jolloin höyry tulee tulistettuna ulos lauhteenpoistimesta. Ken uskaltaa, ja minä uskallan, mutta Nyt sekin on varmasti todistettu, että näin se on. Eli tulistettu höyry on erinomainen väliaine, kun siirretään höyryä putkistoa pitkin ja tai tehdään sähköä, niin se on erinomainen väliaine, mutta lämmönvaihtimille ajettuna, niin vaikka sen energiasisältö on suurempi kuin kyllä siellä höyryllä, niin se lämmönsiirtokyky on niin onneton, että se ei vaan toimi. Peter Stiglitz Saksassa, joka näppärästi vaihtaa meille lauhteenpoistimet mallista toiseen. Unan jälkeen demonstroimme viiteräs lauhteenpoistimen, mikä tässä tapauksessa on VK45. Ja tässä erikoisuutena me voimme myöskin asentaa mittapisteen suoraan lauhteenpoistimen sisälle, jotta näemme lauhteenpoistimen todellisen alijäähtymisen. Teoriahan kertoi, että viiteräs lauhteenpoistin alijäähdyttää lauhdetta noin 15 astetta, kuinka sitten käytännössä, niin sen näemme kohta. Viiteräs lauhteenpoistinkaan ei saisi päästä tuorehöyryä läpitse, vaan sen pitäisi sulkeutua hyvin nopeasti, kun viimeisetkin lauhdepisarat ovat saavuttaneet. Ja näinhän siinä käykin. Nyt suljemme tuorehöyrylinjan ja avaamme lämmönvaihtimen, mihin on kertynyt hieman lauhdetta. Jos katsomme täältä näkölaseja, niin molemmat ovat edelleen pienoisessa vesilastissa, eli uimuriin verrattuna. No jaa, nyt siellä ensimmäinen näkölasi vapautuu. Nyt lauhteen pinta on pudonnut jonnekin tänne matkaan, ja nyt sen vapautuu toinenkin näkölasi. Ja kun lauhde on poistunut järjestelmästä, BK menee kiinni. Nyt on mielenkiintoista katsoa, että tässä järjestelmässä tosiaan meillä on yksi mittapiste täällä lauhteenpoistimen sisällä, yksi hieman ennen lauhteenpoistinta, ja tosiaan kolme mittapistettä täällä hieman kauempana. Katsomme tänne mittataulukkoon, niin huomaamme, että eli lämpötilamittari, mikä meillä on lauhteenpoistimen sisällä, kertoo tosiaan sisällä olevan lauhteen lämpötilan. Nämä mittapiste hieman kauempana näyttävät sen, että teoriankin mukaan BK:n alijäähtyminen oli noin 15 astetta. Tässä tapauksessa, kun ollaan matalissa paineessa, niin se on jopa hieman suurempi. Ja mitä tosiaan nyt näemme tämän ulostulevan lauhteen jälkeen olevaa höyryä. Sehän ei toki ole tuore höyryä, vaan sitä kuuluisaa paisuntahöyryä tai lösöhöyryä. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Lauhteenpoistimen näkee, kun tulkaa, se näkyy hyvin sinne katsomaan, niin näkyy tuolla monokalvokasimen päällä tapahtuu kiehumista ja kaikissa näkölaseissa. Nyt siinä tulee käymään sitten myöskin niin, että sitä ilmaa lauttuu tänne järjestelmään. Me nyt nähdään tuolla jo, että lämpärissä paine on pudonnut 0,5 baariin.
että ilma on hyvä eriste, se pitää saada pois sieltä. Mikäli meillä lämpövahtimusta ei olisi ylhäällä ilmanpoistinta, niin se oikeastaan vaatisi sen, että kaiken ilman pitäisi tulla lauteenpoistimen kautta. Ilma toisaalta nousee järjestelmissä korkeimpaan kohtaan, niin se, että se tulee lauteenpoistimelle, vie oman aikansa. Ja näemme, kuinka lämpötila laskee järjestelmässä, mutta heti kun ilmanpoistin on poistanut ilman, lämpötila uudestaan nousee ja saavuttaa tämän toimintapisteen. Nyt avaamme ilman. Lämpötila laskee. Ilma poistuu MK-sarjan lauteenpoistimen kautta. Ja kun ilma on poistunut, lämpötila nousee uudestaan takaisin alkuperäiseen pisteeseensä. Ja toistamme kokeen. Ajamme ilman paineilmaa järjestelmään. Näemme, kuinka MK-lauteenpoistin poistaa ilman välittömästi. Ja... Okei, nyt tehdään pieni manuaalinen. Are you sure on this way? Okei. No, mutta se riittää, että pikkasen kevyesti näpäyttää siihen lauteenpoistin päälle, jolloin se kolikko vähän heilantaa siinä, se ilma pääsee poistumaan sieltä. Ja homma taas pelaa. Unohtaa kelaa toi takaisin, koska noin, että ei.